Ahai, vittu, ei ketään oo online. Voi saatana. Ahaa, Pertti. No niin. Hyvää huomenta ja enter. Tätä viestiä eivät lähettää kaikille vastaanottajille. No voi saatana, yritetään uudelleen. Hyvää huomenta. Tätä viestiä eivät lähettää kaikille vastaanottajille. No voi perkele, koetetaan vielä kerran. Hyvää huomenta. Tätä viestiä eivät Haista nyt jo vittu, no kokeillaan. Ctrl C, Ctrl V ja sitten... No mitä vittua sä nyt sinä oikein floodit? Sori, en mä niinku meinaa, mutta kun toi Mese väittää, että nämä viestit ei mukaan tulis Pavo perkele. Soitanpa nyt niin, että sä tuut tohon pihalle ja mä annan sulle turpaa. Niin, mut siis kato, no joo, mä tuun. Ai saatana, kun sattuu. Pitäisikö ruveta käyttää irkkiä? No mitäköhän vittua? Minun nimi on perkele. Lol, mun talo räjähti.